Ruokatorityössä kiehtoo ehkä se, että mä oon ollut aina kova ruoantekijä ja ruoka on se kovin inspiraatio aina kaikessa. Ja miksei tehdä työksesi sitä, mistä tykkää. Hokkiura alkoi yli 15 vuotta sitten ja tettipoikana aloitin. Silloin tuli tehty enemmän pullohuonetta. Sitten siitä myyjän tehtäviä ihan kaupan puolelle. Siitä sitten ruokatori vastaavaksi, kun semmoinen mahdollisuus tuli. Hokkelanto on tukenut tosi hyvin, että on antanut aina just niitä haasteita ja mahdollisuuksia edetä. Että on tuettu aina kaikessa ja saanut tuoda sitä omaa persoonaa myös siihen kehitykseen. Mun motto on siis semmoinen, että oma persoona peliin ja eteenpäin.